Hello! Tänään lähdettiin tallustamaan 5:30. Nyt ollaan jo tunteroinen tallustettu. Meitsi kadotti meidän opaskirja, joten katsotaan miten me suunnistetaan tänään. Ihan kivat peltomaisemat. Varmaan ihmettelet, että miten me itse ehditään katsoa kaikkia meidän videoita täällä, niin näin me niitä katsotaan. Hei kaveri! Täällä voisin puhua vähän vaelluskengistä. Mä tosiaan oon taapertanut tämän matkan melkein kokonaan lenkkareilla ja vielä tällaisilla city-lenkkareilla, missä vaahtopohja ei oo mikään järkevin ratkaisu, koska se pohja on liian ohut näille kiville. Ja mä koitan koko ajan väistellä näitä kivipolkuja käydään reunassa, koska mulla menee noi kivet läpi sieltä pohjasta ja sit tulee rakkuloita. Marina on vaeltanut omissa vaelluskengissään. Ne on kuulemma ollut hyvät ja just tänään puhuttiin, että kun täällä on ollut ryöstötapauksia yhdessä hostellissa yöllä, kun ihmiset nukkuu, niin siellä kävi rosvoja ihan kaivoröyhkeästi ihmisten laukkuja ja ryöstettiin 3 puhelinta ja rahaa ihan sikana ja näin. Yksi jenkkipoika jopa jätti sen takia tämän matkan kesken. Ja yksi korealainen itki ihan, koska monta vuotta keräsi niitä rahoja. Jep. Mutta Marinalla on vaelluskengät, mun vaelluskengät on repussa. Mä en pysty niitä käyttämään, kun mulla sattuu nilkat niissä. Mut hyvät vaelluskengät on kyllä hyvä ostos tällä reissulla. Tänne Shanghaihin eli Sahaguniin. Tää vaikuttaa olevan oikein tällä haikarien metro. Meillä kävi huono säkä. Tultiin yksi päivä liian aikaisin tähän kaupunkiin. Täällä olisi huomen illalla härkäjuoksut. Mut meillä ei ole aikaa jäädä. Nää pystyttää noita aitoja joka puolelle. Kaupunkilaiset itse saa aika kiukkusia siitä, koska ne estää pääsyn. Mekin jouduttiin äsken kiertämään. Mutta olisi ollut kyllä tosi siistiä nähdä härkäjuoksu. Tässä näkyy huonosti, mutta tuolla on haikara katolla. Täällä on niitä niin sikana, ne on niin hienoja eläimiä. Siis tänään, siis oikeasti eilen, joku joi liika viiniä. Tuli humalaan ja heilutti minun rakas kirjani tästä matkasta. Heilutin sen minne? Se heilutti ja näytti kaikille, että meillä on tämä guide, meillä on tämä guide. Sitten joi viini ja jätti se siellä ravintolassa. Tänä aamulla me ei löydetty sitä. Ja se on vähän niin kuin palaa minun sydämestä revitty, nyt se vuota ihan. Me ollaan tänään pelattu tällaista tietovisaa, missä pitää kysyä kysymyksiä toiselta. Lisäksi se ei olisi ostanut mulle sen kirjan, vaikka lupaisi, että ostasin haise sen. Niin me ollaan tällaista tietovisaa, missä ollaan niin kysytty koko aamu toiselta. Voitteko viitellä minkälainen? Ei pidä omia lupauksia. Ja haukku vielä minua Mariandraksi ja marineeraksi ja vaikka miten. Ja tietovisa kysymys multa meni näin. Kuka minun vika on siinä? Anna mä nyt kerran tämän kysymyksen. Se hävitti joi viiniä ja humaltui ja hävitti mun kirja. Joni, eli tietovisa... Elikkä se on mun vika, voitteko te kuvitella? Se minä mukamassa aiheutanut. Hänelle stressi, että hän ei joutunut juomaan niin paljon. Että hänen mielialaa meni ihan muualle. Siihen V-sanan puolella. No niin, nyt hän on puhunut. Niin, nyt se suunnitelmia tekee. Ja minä tässä kaverin ilman kirja en pysty yhtä... Hei, kukaan mitään. Ei jaksa kuunnella. Eli ollaan koko aamu leikitty tällaista tietovisakysymystä. Ja tietovisakysymys meni näin. Tai ollaan kysytty koko aamu tällaisia fiksuja kysymyksiä. Ja nyt mä kysyin Marinalta, niin, että kuka ihminen on tällainen? Fiksu kysymys. Eli... Kenen on peni?
on tällainen... Eli kuka, ketä mä oon? Anninen tietokirja pala sydämestä lähti. Ja sit mä annoin vastausvaihtoehdoksi. A. Marin Eera. B. Marindra. C. Marina. D. Los Marinera. Lysiandra muuttunut haukkujaksi. Sit tuli äkäinen ja se tunki mut ojaan. Siis se ei edes vastannut mitään, siis vaan tunki mut ojaan. Nyt loppu. Tää on tätä, kun Marina menee nälkäisenä kauppaan. Kinkkua ja juustoa. Tänään me päädyttiin tällaiseen ilmaiseen alberguen. Eli hostelliin. Ja tää on ihan luksusta, kun on tällaiset seinät. Marinalla on toi ala loossi, koska se aina ottaa sen. Mut... Tämä on kyllä tylsää. Tuolla on vastassa semmonen 5 isoa koiraa. Me ei päästä ohi tästä tiestä. Kukaan ei vastaa, ne koirat vaan haukkuu, kun sä lähestyt. Ei, me ei mennä näin. Ei. Ah, 20 kilometrin peltomaisema Chanta jälkeen. Tuntuu niin ihanalta palata sivilisaation pariin. Oliks kiva päivä tänään? Aika erikoinen. Hirmu pitkä. Ei mitään tiedä. 17 kilometriä. Tai 18 oikeasti. Olihan tie, mutta se oli peltotietä vaan. Niin. Tosi tylsää. Mutta ei edes kunnolla metsä eikä mitään. Mä odotin jotain semmosia luonnon kauneutta. Ja sit saatiin yksi koira hyökkäys. Tin calza dilla de los hermanillosiin. Ei kun niin jo. Manila de los mulas. Täällä menee kaupunkien nimet sekaisin, kun tulee kierrettyä niin monta päivässä. Saavuttiin torimyyjäisiin. Meidän juustohirmu.